Mä käyn tämän nyt lähinnä siitä näkökulmasta liikkeelle, että mitä lainsäädäntöä tähän alueeseen liittyy. Eli tosiaan niin kuin sanottu, niin tosiaan katsotaan terveydenhuollon lisäksi myös sosiaalihuolto ja pitkäaikaispuoli. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin nämä ongelmat voi tosiaan koskettaa potilaiden lisäksi myös työntekijöitä. Ja tosiaan tässä on listattu näitä jo aiemmin kuvattuja moniresistenttejä pöpöjä. Ja tosiaan mä tuon nyt tässä sitten esille se, että mitä tosiaan niin kuin vanha tartuntatautilaki sanoi ja mitä uusi laki, onko tullut mitään uudistusta tälle rintamalle. Ja tässä tosiaan niin kuin sanottu, niin tästä on puhuttu aiemminkin sairaalahygieniapäivillä ja kirjoitettu sairaalahygienialehteen. Ja tässä on ollut sitten tarkoitus tähän meidän MDR-ohjeeseen saada liite. Ja no tosiaan tätä liitettä ei ole saatu, kun tässä tuli tämä lakiuudistus. Ja no nyt se on taas periaatteessa työn alla. Ja me on laitettu tosiaan tämä uusi versio nyt sitten STM-juristille katsottavaksi, ja se ei ole nyt sitten ihan vielä saatu vastausta. Tästä asiasta on puhuttu ja kirjoitettu jo tosiaan niin kauan, kun Suomessa on ollut MRSA-ongelmia, ja tosiaan edes menneen Pirkko Kotilaisen kanssa tästä kirjoitettiin lääkärilehteen jo aikanaan. Varsinais-Suomihan oli näitä paikkakuntia meillä Suomessa, missä ensimmäiset MRSA-epidemiat tapahtui, ja siksi heillä siitä oli kokemusta. Ja tosiaan meidän jo vanhassa MRSA-ohjeessa on tuotu tosiaan esille näitä näkökulmia, mitä näihin yleisiin periaatteisiin liittyy, että todella niin kuin sanottu, niin nämä potilaan oikeudet ja todella niin kuin sanottu, torjuntatoimet ei saisi sitten johtaa potilaiden tai työntekijöiden syrjintään. Nämä on ollut aina täällä kirjattuna. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin tämmöinen niin kutsuttu lakiliite on ollut tässä meidän vanhassakin ohjeessa, jota tosiaan niin kuin sanottu, niin on pyritty päivittämään. Ja tosiaan päivitys on vielä kesken johtuen tästä uudesta laista. Ja tämä vanha suositushan on ollut se, että tosiaan niin kuin sanottu, ei automaattisesti mennä henkilökunnan näytteiden ottoon näissä epidemiatilanteissa, vaan silloin vaan kun ei saada niitä tavanomaisin toimin kuriin, tai sitten toinen tilanne on se, että ei ole sitten päällekkäisiä hoitojaksoja ja epäillään vahvasti, että ne olisi henkilökunnasta peräisin, niin tällöin voitaisiin mennä. Eli jos ei tämmöinen indeksipotilas ole tunnistettavissa. Ja on ollut sitten tosiaan erilaisia käytäntöjä eri sairaanhoitopiireissä sitten seuloa näitä työntekijöitä, jotka on ollut ulkomailla tai endemisessä sairaalassa, mutta tämä on ollut sitten vähän semmoista kirjavaa, ja todella niin kuin sanottu, niin niissä on sitten pyritty ottamaan näitä edeltäviä ja tulevia tehtäviä huomioon ja koitettu korostaa tätä käsien ihon kunnon tarkastamista, että eikä vaan pelkkää työntekijöiden niin kuin seulontaa sinänsä. Ja todella niin kuin sanottu, niin aikanaan jo korostettu, että pitää olla suunnitelmat selvillä, mitä tehdään, jos näytteenottoihin mennään. Ja mutta että käytännöt on ollut kirjavia. No sitten mitä me tiedetään tästä MRSA:sta? Niin kuin kaiken kaikkiaan, että tämmöinen lyhytaikainen kolonisoituminen on hyvin yleistä, ja tämähän on se syy, minkä takia ei tosiaan niin kuin suinpäin lähdetä ensimmäisenä ottamaan niitä henkilökunnan näytteitä, koska se on selvää, että sieltä jotain löytyy, mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin harvemmin sitten se on pitkäaikaista, että siihen altistaa sitten iho-ongelmat yleensä tähän pitkäaikaiseen kantajuuteen. Mutta mikä on riski sitten MRSA-infektiolle, oireiselle infektiolle työntekijöille? Tämähän tiedetään, että se on korkea sitten sairaalapotilailla, kun tehdään erilaisia toimenpiteitä. Mutta sitten kun on kyse terveistä työntekijöistä, niin riski on huomattavasti pienempi. Et on arvioitu, että se olisi tuommoista 5% luokkaa, ja sielläkin yleensä taustalla on iho-ongelmia. Ja infektiot, jos niitä on, niin ne on lieviä. No, tämä on se näkemys, että yleensä tosiaan, niin kuin sanottu, niin katsotaan, että on enemmän uhria kuin lähteitä nämä työntekijät. Ja tosiaan tästä syystä tämmöistä systemaattista seulontaa harvemmin tämmöisissä laajoissa epidemioissa tosiaan suositellaan, että sit, jos ne on rajattuja ja ei pystytä selittämään päällekkäisillä hoitojaksoilla niitä tartuntoja tai jo muuta semmoista vahvaa epidemiologista näyttöä ajan ja paikan suhteen, niin tai se puuttuu, niin voidaan siihen sitten mennä. Tämä on se kirjallisuudessa esiin tuotu näkemys. Sitten mitä tässä olemassa olevassa ohjeessa lukee toistaiseksi, kun sitä liitettä ei vielä ole, niin tosiaan tämä kanta on, että harvoin lähteenä, ja jos pitkittyy, niin tätä voidaan harkita, ja sitten jos tosiaan näytteitä otetaan, niin se pitäisi ottaa vapaapäivien jälkeen, ja nimenomaan sitten työterveyshuollossa
huollossa ja sitten tosiaan varmistaa, että onko se pitkä, että se on todella pitkäaikaista eikä tämmöistä ohimenevää, ja onko se sitten ja myös sekin seikka, että se on sitten sama kanta kuin mikä epidemiankin aiheuttaa. Ja sitten jos puhdistushoitoihin mennään, niin se tehdään sitten tosiaan yhteistyössä infektiolääkärin kanssa, vaikka se sitten työterveyshuollossa toteutettaisikin. Ja yleensä on otettu kantaa, että saa jatkaa entisissä tehtävissä. Että nämä on ne suuntaviivat. No sitten mennään tähän lainsäädäntöön ja todella niin kuin sanottuna vertaan tätä uutta ja vanhaa lakia. Ja tosiaan muitakin lakeja on, jotka tätä sivuaa. Eli meillä on työsopimuslaki, jossa puhutaan työnantajan velvollisuuksista ja oikeuksista ja työntekijöiden velvollisuuksista. Sitten on työturvallisuuslaki, mikä antaa velvoitteita työnantajille. On työterveyshuoltolaki, missä määrätään nämä pakolliset terveystarkastukset, on palvelussuhdelaki ja yhdenvertaisuuslaki, jotka käsittelee tätä tasapuolista kohtelua ja syrjintäkieltoa, työtapaturma- ja ammattitautilaki ja potilasvahinkolaki, ja mä näen tässä käyn läpi, mikä näiden sisältö on ja miten ne tätä aluetta sivuaa. No, vanhassa tartuntatautilaissa vuodelta 1986, niin tämä MDR-mikrobien torjunta, niin sairaanhoitopiirillä on tässä niin kuin ohjaava ja seuraava rooli, ja sitten sairaanhoitopiiri toimii tämmöisenä asiantuntijana, ja sairaanhoitopiirillä on ollut oikeus pitää tämmöistä alueellista kantaa ja rekisteriä ja sitten jos mennään kuntaan, niin siellä on tosiaan, niin kuin sanottu, niin kirjataan ainoastaan se, että on tartuntatautista vastaava lääkäri tekee tätä tartuntatautien vastustamistyötä omalla vastuualueellaan, ja jos jotain ongelmia sattuu, niin pitää ryhtyä toimenpiteisiin, että tämän enempää ei ole aikaisemmassa laissa lukenut. No sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin mitä uusi laki kirjaan, tämä on jo vähän tarkempaa. Eli täällä todella sairaanhoitopiirissä pitää olla tämmöinen virkasuhteessa oleva tartuntatautista vastaava lääkäri. Ja tosiaan nyt tässä tosiaan, niin kuin sanottu, niin on myös tämä ohjaava tukeva rooli, mitä suhteessa kuntiin, mutta myös sitten tosiaan sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköihin nähden. Ja edelleen on tämä sama vanha oikeus pitää tätä kantajuusrekisteriä. Täällä on niin vähän tarkennettu tosiaan tätä sairaanhoitopiirin roolia ja tosiaan tuotu nämä yksikötkin esille. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin kunnassa on edelleen tämä virkasuhteessa, pitää olla tämä virkasuhteessa oleva tartuntatautista vastaava lääkäri, joka tekee sitten tätä tartuntatautien vastustamistyötä omalla alueellaan. Tässä ei ole ihan merkittävää uudistusta aikaisempaa. No sitten tämä on nyt ihan uutta sitten, kun mennään tänne toimintayksikkötasolle, niin todella, niin kuin sanottu, niin siellä pitäisi sitten tosiaan toimintayksikön torjua suunnitelmallisesti hoitoon liittyviä infektioita, ja tämän toiminnan pitäisi olla sitten tosiaan linjassa sen, mitä terveydenhuoltolaissa potilasturvallisuudesta sanotaan. Ja tämä johtaja todella, niin kuin sanottu, niin pitää seurata tilannetta, infektiotilannetta, resistenssitilannetta ja huolehdittava tosiaan, niin kuin sanottu, näistä torjuntatoimista. Ja tosiaan, niin kuin sanottu, niin jos me mietitään näitä kaikkia yksiköitä, mitä meillä on pitkäaikaispuolella, palvelupuolella mukaan lukien just tämä sosiaalinen puoli, niin välttämättähän siellä ei ole osaamista tällä alueella tällä toimintayksikön johtajalla, eli tässä pitäisi sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin käyttää apuna asiantuntijoita, mitä nyt sitten löytyy tällä hetkellä sairaanhoitopiiristä, ehkä sitten jossain muodossa tulevista maakunnista. Että tämä on aika paljon niin kuin tarkempaa, mitä aikaisemmin. Anteeksi, nyt mulla kävi huono. Joo, eli sitten jos me mennään näihin kustannuksiin, niin todella, niin kuin sanottu, niin näistä kustannuksista ei tässä uudessakaan laista ole sen enempää. Nämä
nämä, mitä tartuntatautilaissa lukee kustannuksista, ne koskee lähinnä yleisvaarallisia tartuntatauteja. Et ne, ja nämä moniresistenttiset pöpöt ei ole yleisvaarallisia. Eli sitten jos meillä on epidemiatilanne, niin tämä on ihan niin kuin aikaisemminkin, niin periaatteessa tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä pitää sopia siellä sairaanhoitopiirissä sitten tavallaan, että miten nämä kustannukset jakautuu tosiaan sen mukaan, mitä tehdään ja työmäärä sen laitoksen ja sairaanhoitopiirin välillä. Että, ja sitten jos on kyse henkilökunnan näytteistä, niin se on aika luontevaa, että ne kuuluu sitten tosiaan niin kuin sanottu niin epidemiatilanteissa työnantajille, mutta tähän ei ole tullut tosiaan mitään tarkennusta ja uutta näihin kustannuksiin aikaisempaan verrattuna. No sitten mennään näihin työnantajan niin kuin velvollisuuksiin, ja tämä nyt liittyy siihen työturvallisuuteen, mitä tosiaan niin kuin sanottu, työntekijöiden tai viranhaltijan suojelemiseksi pitää tehdä, ja tosiaan tässä tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä MDR-torjunta, niin tässä pitää ottaa tosiaan niin kuin sanottu huomioon nämä rakenteet, tekniikka ja työn organisointi, ja tosiaan niin kuin sanottu, niin huolehtia siitä, että on asianmukaiset suojaimet käytössä ja todella niin kuin sanottu, niin tiedotusta ja koulutusta niihin liittyen. Että tämä on niin kuin työnantajan velvollisuus huolehtia työntekijöiden työturvallisuudesta. No sitten tosiaan työntekijä on sitten velvollinen noudattamaan näitä määräyksiä ja ohjeita, ja eikä vaan tosiaan niin kuin huolehtimaan omasta, mutta myös muiden työntekijöiden turvallisuudesta ja terveydestä, että tämä velvoittaa työntekijöitä. Että nämä ohjeita, mitä annetaan ja suojaimia, mitä pitää käyttää, niin siihen on niin kuin velvollisuus. Sitten jos mennään näihin pakollisiin terveystarkastuksiin, niin tosiaan niin kuin sanottu, niin nämä ei koske tätä MDR-kantajutta, vaan nämä pakolliset terveystarkastukset lähinnä tehdään sillä mielellä, että onko työntekijällä sellaisia sairauksia, jonka takia hän ei olisi niin kuin sovelias siihen tehtävään. Eli tavallaan niin kuin sanottu, niin että se, että tavallaan näissä pakollisissa terveystarkastuksissa pitäisi tavallaan tätä kantajuutta niin kuin seuloa, niin nämä ei kuulu tosiaan niin kuin sanottu, niin näiden tarkastusten piiriin, että tuolla lähinnä etsitään tautia ja sairauksia niin kuin työntekijöiltä, jonka takia he eivät soveltus, eikä niin, että tavallaan niin kuin sanottu, niin seulottaisiin työntekijöitä, niin kuin, että he olisivat kantajia ja että he levittäisivät, niin tämmöistä, nämä ei kuulu tosiaan nämä MDR-mikrobien kantajuus näihin tarkastuksiin. No sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin jos meillä tämmöinen joku epidemia on, niin periaatteessa niin kuin sanottu, niin tässä jo viittasinkin niihin aikaisempiin ohjeisiin, että tavallaan jos ei saada tosiaan tavanomisen keinoin kuriin epidemiaan, niin voidaan harkita tosiaan tätä näytteiden ottoa, ja tosiaan niin kuin sanottu, niin pitää olla sitten tämmöinen epidemiologinen ja mikrobiologinen näyttö siitä, että olisi vahva syy epäillä, että se olisi tartunut työntekijöistä peräisin. Eli on kyse samasta kannasta, ja sitten tosiaan tämä aikapaikka koordinaatit myös sopii. Ja tosiaan se ensisijainen tehtävä on tarkistaa tämä käsien ihojen kunto, niin kuin tuossa Töölönkin epidemiassa tavallaan tehtiin, ja tosiaan tämä yleensä tapahtuu työterveyshuollossa. Ja tosiaan jos nämä sitten nämä tartunnat ei lakkaa, niin voidaan sitten harkita tätä näytteiden ottoa. Mutta todella niin kuin sanottu, niin tämä pitää tehdä niin kuin tavallaan tutkittavan suostumuksella ja tosiaan niin kuin sanottu, niin työterveyshuollossa, jotta tämä salassapito tavallaan toteutuu. Ja sitten tosiaan, jos on positiivisia löydöksiä, niin tosiaan tarjotaan tätä eradikaatiohoitoa ja tosiaan niin kuin sanottu, niin työnantaja vastaa näistä kustannuksista. Että tässä meillä nyt oikeastaan tämmöistä käytännön esimerkkiä ole, mutta tästä voidaan sitten keskustella. No sitten tämä työstä pidättäminen ja korvaukset. Tässä on nyt pieni muutos tapahtunut aikaisempaan, että tämähän oli ennen terveyslautakunnan päätöksen takana, ja se koski vaan periaatteessa yleisvaarallisia tauteja, mutta tartuntatauteja, mutta niin kuin sanottu, kun nämä MDR-mikrobit ei ole, niin tässähän jouduttiin aikaisemmin laittaa periaatteessa näitä MRSA-kantajia sairaslomalle, että ei ollut muuta vaihtoehtoa, että saatiin nämä korvaukset, jos jouduttiin periaatteessa
jouduttiin pidättämään töistä. Mutta nyt tämä uusi tartuntatautilakikin mahdollistaa sen, että voidaan työstä pidättää ja saada korvaus myös muissakin kuin yleisvaarallisissa tartuntataudeissa, mutta että, niin kuin sanottu, niin silloin edellytään tämmöistä luonnollista tämmöistä epidemiatilannetta ja todellaan sen päätöksen voi tehdä tartuntataudista vastaava lääkäri kunnassa tai sairaanhoitopiirissä tämän päätöksen, että ei tarvita tähän terveyslautakuntaa tähän kuvaan mukaan. Ja kun sitten tämä korvaus tosiaan näistä tässä työstä pidättämisaikana, niin voidaan hakea tartuntatautipäivärahaa. Ja tämä voidaan tehdä tämmöisellä ihan A-todistuksella, mutta siitä pitää käydä ilmi, että sen on allekirjoittanut tartuntataudista vastaava lääkäri. Ja mutta tämä on niin kuin mahdollista ja tämä on uudistus. No sitten tästä tasapuolisesta kohtelusta ja syrjinnästä, niin tästä on tosiaan niin kuin säädetty palvelusuhdelaissa, että työntekijöitä pitää kohdella tasapuolisesti eikä heitä saa syrjiä. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin myös yhdenvertaisesti. Eli mutta tässä on sellainen seikka, että jos sitten tavallaan tehdään työturvallisuuslain perusteella tämmöisiä työjärjestelyjä työtilan terveydentilan perusteella, tässä nyt voi ajatella, että se voisi olla MD-mikrobin kantajuus ja tähän liittyy joku iho-ongelma, niin tätä tosiaan, niin kuin sanottu, niin tätä ei pidetä sitten kuitenkaan syrjintänä. Eli periaatteessa, niin kuin sanottu, työnantajalla on myös niin tavallaan joitain oikeuksia tavallaan tämmöisessä epidemiatilanteessa tavallaan määritellä näitä työtehtäviä tai tehdä erilaisia työjärjestelyjä. Ja mutta toisaalta tähän liittyy sitten taas nämä työntekijän työvelvollisuuden alaukuvat tehtävät, niin tavallaan niistä on niinku tavallaan etukäteen sovittu, mutta näitä voidaan tosiaan väliaikaisesti tavallaan niinku muuttaa. Mutta tässä on kirjattu niin, että ne ei saisi niinku olennaisesti muuttua, mutta mitä tämä käytännössä sitten tarkoittaa, niin tämä on tulkintakysymys. Mutta pääasiallisesti ollaan sitä mieltä, että voidaan jatkaa omissa tehtävissä, jos ei ole käsien iho-ongelmia, hengitystieinfektioita tai ripulia. Mutta tämäkin pitää muistaa, että pelkkä kantajuus, niin tämä ei saa johtaa mihinkään irtisanomisiin. No sitten tätä asiaa sivua myös tämä ammattitautikysymys, mutta todella niin kuin sanottu, niin silloin kun me puhutaan ammattitaudista, niin silloin pitää olla joku sairaus, eli tämmöinen MDR-mikrobin kantajuus pelkästään, niin se ei ole sairaus, sehän on oireeton tila, eli siinä ei ole mitään tämmöisiä muutoksia tai oireita, ja tästä ei tosiaan niin kuin sanottu, niin tätä kautta makseta mitään korvausta, mutta sitten on tietenkin toinen kysymys, jos on MDR-mikrobin kantajilla on joku ihosairaus, ja sitten tämä ihosairaus on työperäinen, niin silloin tosiaan, niin kuin sanottu, niin tämmöinen korvaaminen saattaa tulla kyseeseen. Ja no sitten tosiaan, niin kuin sanottu, niin että me ei voi olla tilanteita, että me työntekijällä saadaan niin kuin ihan niin kuin tavallaan niin kuin kliinisestä näytteestä ihan sattumalöydöksenä löydetään MDR-mikrobia. Todella niin kuin sanottu, niin sitten voidaan niin kuin joutua miettimään, että otetaanko periaatteessa tosiaan näytteitä työterveyshuollossa tämän jälkeen. Mutta niin kuin sanottu, niin kun tästä asiasta on keskusteltu, niin on päädytty, että tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä tehdään tosiaan niin kuin sanottu, niin ihan kunkin yksikön työterveyshuolto päättää, miten tässä toimitaan. Otetaanko tosiaan työntekijän pyynnöstä näitä näytteitä ja harkitaan ihan yksilöllisesti. Ja sitten jos tosiaan niin kuin sanottu, niin otetaan, niin työterveyshuolto tekisi sitten yhteistyötä infektioasiantuntijoiden kanssa tämän tilanteen tiimoilta. Ja sitten tosiaan niin kuin sanottu, vielä nämä korvausasiat, mitä potilasvahinkolakiin niin kuin kuuluu, niin todella niin kuin sanottu, niin jos tosiaan niin kuin sanottu, niin MDR-mikrobi tosiaan aiheuttaa jonkun kliinisen infektion, niin tämä, että se korvataan potilasvahinkona, niin siinä on ihan samat periaatteet kuin muissakin. Eli sen pitää olla tosiaan niin kuin sanottu, niin vakava ja odottamaton
odottamaton, että siitä korvauksia saa. Että ei niin kuin sinänsä pelkkä kantajuus ei ole mikään korvattava, eikä välttämättä lieväkään infektio. Että siinä on ihan samat periaatteet kuin muissakin. Ja todella niin kuin sanottu, niin se, että onko se tartunta tosiaan saatu tosiaan periaatteessa toisista potilaista henkilökunnasta tai sitten tosiaan onko aiheuttaa mikrobi omasta florasta, niin tällähän ei ole, niin kuin, tätä ei noterata tässä, kun mietitään sitä, että saako korvauksen vai ei. Eli keskustellaan nyt sitten tästä. Täällä on varmaan periaatteessa kokemusta näistä henkilökuntanäytteiden otosta. Täällä jo aikaisemmin heräs tämä kysymys. Onko sulla, Terhi, siellä jo kysymyksiä? Joo, yhden olen saanut. No. Mille taholle kuuluu tartuntatautien vastustamistyö päivähoidon osalta, jos päivähoito on kunnassa sivistyspalvelun alaisuudessa? Vähän liippaa nyt. Kyllä se on kunnan tartuntataudista vastaava lääkäri, joka on omalla alueellaan periaatteessa tätä tekee, mutta niin kuin sanottu, niin sitten kun me mennään tavallaan näihin toimintayksiköihin, niin tietenkin, jos me ajatellaan, olisi sitten tosiaan terveydenhuollon tai sosiaalipuolen toimintayksikkö, niin tietenkin tämä yksikön johtajillahan on oma vastuunsa tietenkin siinä toiminnasta, mutta niin kuin sanottu, niin sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin konsultoi sitten näissä ongelmissa, jos tähänkin yksikköön joku epidemia niin kun liittyisi, niin kunnan tartunnanhallinnosta vastaavan lääkärin kanssa yhteistyössä varmasti sitä sitten selvitellään. Täällä, oliko sitten kellä kokemuksia näistä henkilökuntanäytteiden otosta? Sen mä tosiaan niin kun tiedän, tai mun korviin harvemmin näitä enää kantautuu, että se ei ole enää nykyään se semmoinen tosiaan ensimmäinen askel näissä epidemiaselvityksissä, ja sen takia näitä ongelmiakin on vähän vähemmän, koska niitä tulkintoja on sitten vaikea tehdä. Voiko Elinalta kysyä, että milloin teillä on viimeksi otettu henkilökuntanäytteitä? En kyllä muista edes vuotta. En muista vuotta, siitä on pitkä aika, kun meillä varsinaisesti tiedän, että yhdessä Uudenmaan sairaalassa otettiin, jossa oli tämmöinen vastasyntyneiden osaston epidemia, ja siitä nyt ei ehkä ole, kun aika menee kyllä, olisiko siitä 4 vuotta. Meillähän on enemmän ollut se ongelma, että meillä kyllä henkilökunta myös kieltäytyy näistä laajamittaisesti näistä seulonnoista, että sen takia kynnyskin niihin lähtee, niin on aika suuri. Joo. Entäs silloin, kun otettiin, niin oliko siellä käsien iho-ongelmaa vai oliko se ihan... Oli muuten epäselvä tilanne. Muuten on ollut epäselvä tilanne. Niistä on tosiaan pitkä aika. Joo. Näistä, kun mä oon ollut mukana henkilökuntaseuloissa. Sanoit, että kieltäytyy, mutta korvi joskus kantautuu, että henkilökunta haluaa tätä näytteenottoa. Siinä on varmasti tosiaan niin kuin molempaa puolta tilanteissa. Siellä on... Joo, meillä Mikkelissä tosiaan mentiin seulontoihin vastasyntyneiden teho-osaston epidemia yhteydessä, koska ne vauvat tuskin toisiansa koskettelivat siellä. Mutta just sama kokemus on se, että henkilökunta ensimmäisenä haluaisi, että heitä seulottaisi, jos löytyy se MRSA tai useampi tapaus. Teillä mentiin sitten näytteen? Niin, mentiin silloin siinä vauvatehon. Oliko niin vapaan jälkeen vai? Meillä oli ihan työterveyshuollon kautta ohjelmoitiin ne, ja sitten ohjelmoitiin myöskin se, että tulee tulla vapailta sinne seulontoihin. Löytyykö? Kyllä sieltä taisi löytää. Miten niitä sitten tulkittiin? No työterveyshuolto otti niinku sen asian huolehtiakseen, kyllä. Että se oli työterveyshuollon asia hoitaa niinku ne kanteja. Yhteistyössä? Kyllä, yhteistyössä infektiolääkärin kanssa, kyllä. Juuri näin. Onko vielä? Että tosiaan jos mennään tälle gram-negatiivisille tai näihin suolistopöpöihin, niin näissä nyt sitten tosiaan harvemmin näitä asetelmia kukaan varmaan suosittelee. Että siellä pitää aika kardinaalia virheitä tehdä, että joku suoliston ESPL nyt sitten työntekijöistä tosiaan, niin kuin sanottu, niin potilaisiin tarttuisi, mutta näitäkin kysymyksiä kyllä tulee joskus, että niitä kysytään, mutta miten on, Leena, onko teillä
mikrofonia, niin onko teillä ollut esillä tämä kysymys? Kyllähän tietysti epäselvissä tapauksissa henkilökuntakin niin kuin miettii, että, että miten, että voiko jäädä niin kuin pysyväksi. Mutta sitten hygieniahoitaja on mennyt paikalle ja sanonut, että kuulkaa, se on se käsidesinfektio, että se niin kuin loppuu. Että mistä me oikeasti tiedetään, mitä me Taimaan matkan ja Kreikan matkan jälkeen kukin kantaa, mutta jokainen pitääkö mikrobinsa. Niin sillä me ollaan niin kuin kyllä menty ainakin tähän asti. Ja ihan hyvä. Tuleeko vielä vai jatketaanko keskustelua kahvitauolla? Taitaa olla niin. No niin, kiitos.